Ensimmäinen Mooseksen kirja, kappale 38. Siihen aikaan Juuda lähti pois veljensä luota ja asettui edään Adulamissa asuvan miehen luo, jonka nimi oli Hiira. Siellä Juuda näki suonimisen kaananilaisen miehen tyttären, ja hän otti tämän luokseen ja yhtyi häneen. Ja hän tuli raskaaksi ja synnytti pojan, ja hän antoi hänelle nimen Eer. Ja taas hän tuli raskaaksi ja synnytti pojan ja antoi hänelle nimen Oonan. Ja hän synnytti vieläkin pojan ja antoi hänelle nimen Seela. Ja synnyttäessään hänet, hän oli kesipissä. Ja Juura otti Eerille esikoisellensa vaimon, jonka nimi oli Taamar. Mutta Eer, Juudan esikoinen, ei ollut Herralle otollinen. Sen tähden Herra antoi hänen kuolla. Niin Juura sanoi Oonanille, Yhdy veljesi leskeen ja ota hänet avioksesi ja herätä siemen veljellesi. Mutta kun Oonan tiesi, ettei jälkeläinen olisi oleva hänen, niin hän antoi aina kun yhtyi veljensä vaimoon, siemenensä mennä maahan, ettei hankkisi jälkeläistä veljelleen. Mutta se, minkä hän teki, oli paha Herran silmissä, sen tähden hän antoi hänenkin kuolla. Silloin Juuda sanoi minijällensä Taamarille, Asu leskenä isäsi talossa, kunnes poikani Seela joutuu täysikasvuiseksi. Hän näitä ajatteli, kun ei vain tämäkin, kuolisin niin kuin hänen veljensä. Niin Taamar meni pois ja jäi asumaan isänsä kotiin. Pitkän aikaa sen jälkeen Suuan tytär Juudan vaimo kuoli. Suruajan mentyä Juuda lähti ystävänsä Adullamilaisen hiiran kanssa Timnaan lammasten keritsijäisiin niin tuotiin taamarille tämä sanoma. Katso, appesi menee timnaan, keritsemään lampaitaan. Silloin hän riisui pois leske vaatteensa ja verhoutui huntuun peittäytyen siihen ja istui ei naimin portille timnaa vievän tien varteen. Sillä hän oli nähnyt, että vaikka Seela oli täysikasvuinen, ei häntä annettu hänelle vaimoksi. Kun nyt Juuda näki hänet, luuli hän häntä portoksi sillä hän oli peittänyt kasvonsa. Ja hän poikkesi hänen luokseen tiepuoleen ja sanoi, Anna minun yhtyä sinuun. Hän näet ei tiennyt, että nainen oli hänen miniänsä. Tämä vastasi, Mitä annat minulle saadaksesi yhtyä minuun? Hän sanoi, Lähetän sinulle Voholan laumastani. Nainen vastasi, Annatko minulle pantin, kunnes sen lähetät? Hän sanoi, mitä minun on annettava sinulle pantiksi? Hän vastasi, sinettisi, nauhasi ja sauvasi, joka on kädessäsi. Niin hän antoi ne hänelle ja yhtyi häneen ja hän tuli hänestä raskaaksi. Ja hän nousi ja meni sieltä ja pani pois huntunsa ja pukeutui leskevaatteisiinsa. Mutta Juuda lähetti Adullamilaisen ystävänsä viemään vohlaa saadakseen takaisin pantin naiselta mutta hän ei löytänyt häntä. Ja hän kyseli sen paikakunnan miehiltä ja sanoi, Missä on se pyhäkköportto, joka istuu ei naimissa tien varressa? He vastasivat, Ei täällä ole ollut mitään pyhäkköporttoa. Ja hän palasi Juudan luo ja sanoi, En löytänyt häntä. Ja myös sen paikkakunnan miehet sanoivat, ettei siellä ole ollutkaan mitään pyhäkköporttoa. Silloin Juuda sanoi, Pitäköön sen sitten, ettemme me joutuisi häpeään. Katso, minä olen lähetön tämä Voholan, mutta sinä et ole löytänyt häntä. Noin kolmen kuukauden kuluttua ilmoitettiin Juudalle. Sinun miniesi Taamar on harjoittanut haureutta ja haureudesta hän on myös tullut raskaaksi. Juuda sanoi, viekää hänet poltettavaksi. Mutta kun häntä vietiin, lähetti hän sanan apelleen sanoen, Minä olen raskaana siitä miehestä, jonka nämä ovat. Ja hän käski sanoa, Tarkasta, kenen tämä sinetti, nämä nauhat ja tämä sauva ovat. Ja Juuda tunsi ne ja sanoi, Hän on oikeassa minua vastaan, koska minä en antanut häntä pojalleni Seelalle. Ei hän kuitenkaan enää yhtynyt häneen. Kun hänen synnyttämisensä aika tuli, katso, hänen kohdussaan oli kaksoiset. Ja hänen synnyttäessään pisti toinen kätensä ulos. Kätilovaimo otti punaista lankaa ja sitoi sen hänen kätensä ja sanoi, tämä tuli ensiksi ulos. Mutta kun hän sitten taas veti kätensä takaisin, katso, silloin tuli hänen veljensä ulos. Ja kätilovaimo sanoi, minkä repeämän, oletkaa reväisyt itsellesi ja hän sai nimen Peres. Sitten tuli hänen veljensä, jonka kädessä oli punainen lanka, ja hän sai nimen Seera. Kappale 39. Ja Joosef vietiin Egyptiin, ja Potifar, egyptiläinen mies, joka oli hovi herra ja henkivartijain päämies, osti hänet ismaililaisilta, jotka olivat hänet sinne tuoneet. Mutta Herra oli Joosefin kanssa, niin että hän menestyi kaikessa, ja hän oleskeli isäntänsä egyptiläisen talossa. Ja hänen isäntänsä näki, että Herra oli hänen kanssaan, ja että Herra antoi kaiken, mitä hän teki, menestyä hänen käsissään. Niin Joosef saavutti hänen suosionsa ja sai palvella häntä. Ja hän asetti hänet talonsa hoitajaksi, ja uskoi hänen haltuunsa kaikki, mitä hänellä oli. Ja siitä ajasta lähtien, kun hän oli uskonut hänen hoitoonsa talonsa, ja kaiken mitä hänellä oli, Herra siunasi egyptiläisen taloa Joosefin tähden. Ja Herran siunaus oli kaikessa, mitä hänellä oli, kotona ja kedolla. Niin hän jätti Joosefin haltuun kaikki, mitä hänellä oli, eikä hän itse välittänyt mistään, paitsi ruuasta, jota hän söi. Mutta Joosefilla oli kaunis vartalo ja kauniit kasvot. Ja tapahtui jonkun ajan kuluttua, että hänen isäntänsä puoliso iski silmänsä Joosefiin ja sanoi, makaa minun kanssani. Mutta hän kieltäytyi ja sanoi isäntänsä puolisolle, katso isäntäni ei itse välitä mistään mitä talossa on, vaan on uskonut minun haltuuni kaikki mitä hänellä on. Hänellä ei ole tässä talossa enemmän valtaa kuin minulla, eikä hän ole kieltänyt minulta mitään, paitsi sinut, koska olet hänen puolisonsa kuinka minä siis tekisin niin suuren pahan teon ja rikkoisin Jumalaa vastaan. Ja vaikka vaimo joka päivä puhui sellaista Joosefille, ei tämä suostunut makaamaan hänen vieressänsä eikä olemaan hänen kanssaan. Mutta eräänä päivänä, kun Joosef tuli taloon toimittamaan askereitaan, eikä ketään talon väistä ollut sisällä saapuvilla, tarttui hän Joosefin vaippaan ja sanoi, Makaa minun kanssani, mutta tämä jätti vaippansa hänen käsiinsä, pakeni arjensi ulos. Kun hän nyt huomasi, että Joosef oli jättänyt vaippansa hänen käsiinsä ja painut ulos, huusi hän talon väkeä ja sanoi heille näin. Katsokaa, hän on tuonut meille hebrealaisen miehen pitämään meitä pilkkanaan. Ja tämä tuli luokseni maatakseen minun kanssani, mutta minä huusin kovalla äänellä. Ja kun hän kuuli minun kirkaisevan ja huutavan, jätti hän vaippaansa viereeni, pakeni ja riensi ulos. Ja hän pani vaipan vierensä siksi, kunnes Joosefin isäntä tuli kotiin. Ja hän puhui hänelle samalla tavalla, sanoen, Tuo hebrelainen orja, jonka olet tuonut meille, tuli luokseni pitämään minua pilkkanaan. Mutta kun minä kirkaisin ja huusin, jätti hän vaipansa viereeni ja pakeni ulos kun hänen isäntänsä kuuli puolisonsa kertova ja sanovan, näin sinun orjasi on tehnyt minulle, syttyi hänen vihansa. Ja Joosefin isäntä otti hänet ja pani hänet vankilaan, paikkaan, jossa kuninkaan vangit säilytettiin, ja hän jäi siihen vankilaan. Mutta Herra oli Joosefin kanssa ja soi hänen saavuttaa suosiota ja päästä vankilan päällikön armoihin. Ja vankilan päällikkö uskoi kaikki vangit, jotka vankilassa olivat, Joosefin haltuun. Ja kaikki, mitä siellä toimitettiin, tehtiin hänen toimestaan. Eikä vankilan päällikkö ollenkaan valvonut sitä, mikä oli Joosefille uskottu, sillä Herra oli Joosefin kanssa. Ja Herra antoi menestyä sen, mitä hän teki. Kappale 40. Ja tapahtui jonkun ajan kuluttua, että Egyptin kuninkaan juoman ja leipoja rikkoivat herraansa Egyptin kuningasta vastaan. Ja farao vihastui näihin kahteen hoviherraansa, ylimmäiseen juomanlaskijaan ja ylimmäiseen leipojaan, ja panetti heidät vankeuteen, henkivartijan päämiehen taloon, samaan vankilaan, jossa Joosef oli vankina. Ja henkivartijan päämies antoi heille Joosefin heitä palvelemaan niin he olivat jonkun aikaa vankeudessa. Ollessaan vankilassa vangittuina, he molemmat, Egyptin kuninkaan juomalaskija ja leipoja, näkivät samana yönä unta, kumpikin unensa, ja kummankin unella oli oma selityksensä. Ja kun Joosef aamulla tuli heidän luokseen, huomasi hän heidät alakuloisiksi. Silloin hän kysyi faraon hoviherroilta, jotka olivat hänen kanssaan vankeudessa, hänen isän tässä talossa, miksi te olette tänään niin murheellisen näköiset? He vastasivat hänelle, olemme kumpikin nähneet unen, eikä ole niiden selittäjää. Ja Joosef sanoi heille, unien selitykset ovat Jumalan, kertokaa kuitenkin minulle. Niin ylimmäinen juomalaskija kertoi unensa Joosefille ja sanoi hänelle, minä näin unta ja katso, minun edessäni oli viinipuu Viinipuussa oli kolme oksaa, ja samassa kun se alkoi versoa, sen kukat puhkesivat ja marjat sen rypäleissä kypsyivät. Ja minulla oli Faaraon malja kädessäni, ja minä otin marjat ja pusersin niistä mehun Faaraon maljaan ja annoin maljan Faaraon käteen. Ja Joosef sanoi hänelle, tämä on sen selitys. Kolme oksaa merkitsee kolmea päivää. Kolmen päivän kuluttua Faarao korottaa sinun pääsi ja asettaa sinut jälleen virkaasi. Ja sinä annat Faaraon maljan hänen käteensä niin kuin ennenkin, kun olit hänen juoman laskijansa. Mutta muista minua, kun sinun hyvin käy, ja tee minulle laupeus mainitsemalla minusta Faaraolle ja toimittamalla minut pois tästä talosta. Sillä minut on varastettu hebrealaisten maasta, enkä minä ole täälläkään tehnyt mitään mistä minut olisi tullut panna tähän vankikuoppaan. Kun ylimmäinen leipoja näki, että Joosef antoi hyvän selityksen, sanoi hän hänelle. Myöskin minä näin unen, ja katso, kolmen nisuleipäkoria oli minun pääni päällä, ja ylimmässä korissa oli kaikenlaisia leivoksia faaran syötäväksi, mutta linnut söivät ne korista, joka oli minun pääni päällä. Joosef vastasi ja sanoi, Tämä on sen selitys: kolme koria merkitsee kolmea päivää. Kolmen päivän kuluttua Faarao korottaa sinun pääsi ripustamalla sinut hedesipuuhun, ja taivaan linnut syövät sinun lihasi. Kolmantena päivänä sen jälkeen Faaraon on syntymäpäivänä ja laittoi pidot kaikille palvelijoilleen. Silloin hän korotti palvelijansa joukosta sekä ylimmäisen juomalaskijan että ylimmäisen leipojan pään. Ylimmäisen juomalaskijan hän asetti hänen entiseen juomalaskijan toimeensa, niin että hän sai antaa maljan Faaraon käteen. Mutta ylimmäisen leipojan hän hirtätti, niin kuin Joosef oli heille selityksessään sanonut. Mutta ylimäinen juomalaskija ei muistanut Josefia, vaan unohti hänet. Kappale 41. Kahden vuoden kuluttua tapahtui, että Faarao näki unen. Hän oli seisovinaan niiliveren rannalla. Ja katso, virrasta nousi seitsemän kaunista ja lihavaa lehmää, jotka kävivät laitumella kaislikossa. Ja katso, niiden jälkeen nousi virrasta toiset seitsemän lehmää, rumia ja laihoja. Ne asettuivat edellisten lehmiä viereen virran rannalle. Ja ne rumat ja laihat lehmät, söivät ne seitsemän kaunista ja lihavaa lehmää. Siihen farao heräsi. Mutta hän nukkui uudestaan ja näki toisen kerran unta. Seitsemän paksua ja kaunista tähkäpäätä kasvoi samassa oljessa. Ja katso, niiden jälkeen kasvoi vielä seitsemän tähkäpäätä ohutta ja itätuulen polttamaa. Ja nämä ohuet tähkäpäät nielivät ne seitsemän paksua ja täyteläistä tähkäpäätä. Siihen Faarao heräsi ja katso, se oli unta. Mutta aamulla hänen mielensä oli levoton, ja hän kutsutti eteensä kaikki Egyptin tietäjät ja kaikki viisaat, ja Faarao kertoi heille unensa, mutta ei ollut sitä, joka olisi voinut selittää ne Faaraolle. Silloin puhui ylimmäinen laske Faaraolle sanoen, Nyt minä muistan rikokseni, Farao oli vihastunut palvelijoihinsa, ja hän pani minut vankeuteen henkivartijain päämiehen taloon, minut ja ylimmäisen leipojan. Niin me molemmat, minä ja hän, näimme samana yönä unta. Me näimme kumpikin unemme, jolla oli oma selityksensä. Ja siellä oli meidän kanssamme heprealainen nuorukainen henkivartijain päämiehen palvelija. Hänelle me kerroimme unemme, ja hän selitti ne meille. Hän selitti mitä kummankin uni merkitsi. Ja niin kuin hän meille oli selittänyt, niin kävikin. Minut asetettiin entisen virkaani, toinen hirtettiin. Silloin Farao kutsutti Joosefin eteensä, ja hänet tuotiin kiiruusti vankikuopasta, ja hän ajatti hiuksensa ja muutti vaatteensa ja tuli Faraon eteen. Ja Farao sanoi Joosefille, Minä olen nähnyt unen, eikä ole sen selittäjää mutta olen kuullut kerrottavan sinusta, että kun kuulet unen, sinä voit sen selittää. Joosef vastasi Faaraolle sanoen, en minä, mutta Jumala antaa Faaraolle suotuisan vastauksen. Ja Faarao puhui Joosefille, minä näin unen, olin seisovinani niilinvirran rannalla ja katso, virrasta nousi seitsemän lihavaa ja kaunista lehmää, jotka kävivät laitumella kaislikossa. Ja katso, niiden jälkeen nousi virrassa toiset seitsemän lehmää, kurjia, kovin rumia ja laihoja. En ole koko Egyptin maassa nähnyt niin rumia kuin ne. Ja nämä laihat ja rumat lehmät söivät ne ensimmäiset, ne lihavat lehmät. Mutta vaikka ne olivat nielleet nämä, ei voinut huomata, että ne olivat nielleet ne, vaan ne olivat yhtä ruman näköisiä kuin ennenkin. Siihen minä heräsin, mutta taas minä näin unta. Seitsemän täyteläistä ja kaunista tähkäpäätä kasvoi samassa oljessa, ja katso, niiden jälkeen kasvoi vielä seitsemän tähkäpäätä, kuivunutta, ohutta ja itätuulen polttamaa. Ja nämä ohuet tähkäpäät nielivät ne seitsemän kaunista tähkäpäätä. Minä kerroin tämän tietäjille, mutta ei kukaan kyennyt sanomaan minulle, mitä se merkitsee. Niin Joosef sanoi Faaraolle, Faaraon unet merkitsevät kumpikin samaa. Jumala on ilmaissut Faaraolle, mitä hän on tekevä. Seitsemän kaunista lehmää merkitsee seitsemää vuotta. Seitsemän kaunista tähkäpäätä merkitsee myös seitsemää vuotta. Uunilla on sama merkitys. Ja seitsemän laihaa ja rumaa lehmää jotka nousivat niiden jälkeen, merkitsee seitsemää vuotta, ja seitsemän tyhjää itätuulen polttamaa tähkäpäätä merkitsee seitsemää nälkävuotta. Tätä minä tarkoitin, kun sanoin Faaraolle, Jumala on antanut Faaraon nähdä, mitä hän on tekevä. Katso, tulee seitsemän vuotta, jolloin on suuri viljavuus koko Egyptin maassa. Mutta niitä seuraa seitsemän sellaista nälkävuotta, että Egyptin maan entinen viljavuus kokonaan unhottuu ja nälän hätä tuottaa maalle häviön. Eikä enää tiedetä mitään maassa valinnessa viljavuudesta sitä seuraavan nälän hädän vuoksi, sillä se on oleva ylen kova. Mutta että uni toistui Faaraolle, se tietää, että Jumala on asia varmasti päättänyt ja että Jumala antaa sen pian tapahtua. Nyt valitkoon siis Faarao ymmärtäväisiä taitavan miehen ja asettakoon hänet Egyptin maan hallitusmieheksi. Näin tehkö Faarao. Asettakoon miehiä maahan ja ottakoon viidennen osan Egyptin maan sadosta seitsemänä vilja vuotena. Ja koottakoon näinä hyvinä vuosina, jotka tulevat, kaikki niiden sato ja kasattakoon viljaa faraon haltuun. Talletettakoon sato kaupunkeihin ja säilytettäköön, niin että maalla on eloa säästössä seitsemän nälkävuoden varalle, jotka kohtaavat Egyptin maata. Niin ei maa joudu perikatoon nälähädän aikana. Tämä puhe miellytti Faaraota ja kaikkia hänen palvelijoitansa. Ja Faarao sanoi palvelijoilleen, Voisimmeko löytää ketään, jossa on Jumalan henki, niin kuin tässä? Ja Faarao sanoi Joosefille, Koska Jumala on sinulle ilmoittanut kaiken tämän. Ei ole ketään niin ymmärtäväistä ja taitavaa kuin sinä olet. Hoida sinä minun taloani. Sinun käskyäsi totelkoon kaikki minun kansani. Ainoastaan valtaistuimen puolesta minä olen sinua korkeampi. Ja Farao sanoi Joosefille. Katso, minä asetan sinut koko Egyptin maan hallitusmieheksi. Ja Farao otti sinetti sormuksen kädestään, ja pani sen Joosefin käteen ja puetti hänen ylleen hienot pellava vaatteet ja ripusti kultakäädyt hänen kaulaansa. Ja hän antoi hänen ajaa omissa lähinnä parhaissa vaunuissaan ja hänen edellään huudettiin, Abrek! Niin asetettiin hänet koko Egyptin maan hallitusmieheksi. Ja Faarao sanoi Joosefille, Minä olen Faarao, mutta sinun tahtomattasi, älkeen kukaan nostako kättä tai jalkaa, koko Egyptin maassa. Ja faraon nimitti Joosefin Saafenat Paneahiksi ja antoi hänelle puolisoksi Aasenatin, Oonin papin, Potiferan tyttären. Niin Joosef lähti tarkastamaan Egyptin maata. Joosef oli 30 vuoden vanha, kun hän tuli faraon Egyptin kuninkaan palvelijaksi. Ja Joosef lähti faraon luota ja kulki läpi koko Egyptin maan ja seitsemänä viljavuotena maa kasvoi yle runsaasti. Ja näinä seitsemänä hyvänä vuotena, jotka tulivat Egyptin maahan, hän kokosi kaikkia eloa ja talletti sen kaupunkeihin. Hän talletti kuhunkin kaupunkiin sen elon, joka tuotiin ympäristön vainioilta. Niin Joosef kasasi viljaa niin kuin meren hiekkaa, ylen suuret määrät, siihen asti, että lakattiin sitä mittaamasta, sillä se ei ollut enää mitattavissa. Joosefille syntyi, ennen kuin nälkävuosi tuli, kaksi poikaa, jotka Aasenat, Oonin papin Potiferan tytär, synnytti hänelle. Esikoiselle Joosef antoi nimen Manasse. Sillä, hän sanoi, Jumala on saattanut minut unhottamaan kaikki vaivani ja koko isäni kodin. Toiselle hän antoi nimen Efraim. Sillä, sanoi hän, Jumala on tehnyt Minut hedelmälliseksi kärsimysteni maassa. Ne seitsemän vilja-vuotta, jotka tulivat Egyptin maahan, kuluivat loppuun. Sen jälkeen alkoi seitsemän nälkävuotta, niin kuin Joosef oli sanonut. Ja tuli nälähätä kaikkiin maihin, mutta Egyptin maassa oli leipäviljaa kaikkialla. Mutta koko Egyptin maa näki nälkää, ja kansa huusi Faraolta leipää. Silloin Farao sanoi kaikille egyptiläisille, Menkää Joosefin luo ja tehkää, mitä hän käskee teidän tehdä. Kun nälkä ahdisti koko maata, avasi Joosef kaikki varastot ja myi viljaa egyptiläisille. Mutta nämä hätä tuli yhä kovemmaksi Egyptin maassa ja kaikista maista tultiin Egyptiin Joosefin luo ostamaan viljaa, sillä kaikissa maissa oli kova nälä hätä.